sitten etsimään sitä puolukkaa pajaa. Saas nähdä, miten tässäkin hommassa käy. Sadetta on vähän pidellä, mutta sehän nyt ei haittaa. Reppukin mahtuisi. Olisiko toi suunta osa? Katsotaan sitten. Olisi kartta pitänyt ottaa, mutta kun unohtui eteisen pöydälle. Täällä on ainoastaan hiekkakuoppa. Siitä ei tulla kyllä ylös kovin äkkiä. Pitää yrittää löytää vielä. Ja siinä olisi sitten tällainen moposuunnistusrasti. Näitä voi tulla hakemaan koska haluaa kännykän avulla. Sitten tääkö vähän parempi suunta? No ehkä. Oi, oi. Periaatteessa voisi olla puolukkaa, mutta eipä täällä enää ole. Tai ole ollutkaan. Polkuja riutassa riittää kyllä, mutta pelkästään niiden varassa ei voi suunnistaa, kun ne voi viedä minne tahansa. Taas tultiin keskusväylälle. Ei se siellä ollut kyllä mitään, missä minä muistin. Mennään tästä alas. Nyt onkin vähän tiukempi polku. Jarrut päällä. Ei kannata kiihdyttää. Voi tulla niin kovaksi. Oho, täälläpäs on tatteja. On kyllä vähän madon syömiä. Joo, ei kannata hirveästi näistä innostua. Samanlaisia madon syömiä isoja löytyy lisää. Tästä on tullut viikko sitten suunnistus. Iltasuunnistuksessa väkeä ylös aika paljon. Mistä sitten mä tiedän, että se on ylös tullut. Siksi kun mä tiedän, mitä kautta rastit meni, olin viime viikko täällä.
Oi, oi, oi. Joku on menettänyt hyvän. Hyvän nuolensa. Sitten toista pyötä ylös tietysti. Ja taas löytyi mopurasti 9. Edellinen oli 8. Tähän menee ihan järjestyksessä. Ilman karttaa mitään. Ja sitten tästä vaikeimman kautta ja alas taas. Nyt on kyllä menetetty toivo, että puolukkaa löytyisi. Ja sitten löytyi mopurasti 10. Sen kun polkua menee, niin seuraava laitettu. Onpas nää helppoja. Ja siinä on 10. Arvasin. Ei tarvi paljon kyllä etsiä. Nyt mentiin ylös. Ei käytetä sitä 11. Kulkijoita piisaa tässä metsässä, vaikka tää on aika hankala kulku. Johtuen siitä, että suuristusta ja frisbeen heittoa, siis golfia tämän lenkkeilyn ja hiidon lisäksi. Mennäänpäs tästä harjoa myötä. Ja siinä se oli se golf-rastike. Kaikki löytyy. Paitsi puolukka. Sitä ei täältä löydy. Ei vitsi ihan mennä valtaväylään suoraan. Sen verran ikäväksi kaluttu. Mennäänpäs tosta alas teropiseen. Siellä on kyllä tehty vähän sellaista aitausta. On tarkoitettu, että ihmiset pysyis täällä ylempänä.
Ja sitten taas frisbeegolfin heittopaikka, jossa on rakennettu ihan liikaa. Niin kuin tarvittais joku lastauslaituri. Mennäänpäs alas siitä kunnon tietä. Nyt tultiin sitten sille laskettelurinteelle. Täällä näitä aktiviteetteja on vähän jokaiselle. No. Loppumatka on vähän helpompi, että näin ihan vitsinä sitä filmata. Katsotaan, onko filmaukset onnistunut. Niin. Kyllä se on 12 minuuttia filmaa. Otetaan vedet pois. Ja sitten tehdään tämmönen vielä panoraama. Täällä sitä ollaan riutassa sateen keskellä. Ja tämä jälkikäteissuunnistus on pikkasen tarkempaa kuin se paikan päällä. Eli nyt analysoidaan virheet, missä mentiin väärin. Ja muistakaa, minulla on ollut karttaa mukana maastossa. Tässä näkyy Sport Trackerin tekemä reitti ja riutana majalta lähdettiin. Ja sitten tässä näkyy suunnistuskartta samalta alueelta. Siinä on paljon merkkejä. Se ei ehkä näy niin hyvin kuin tuo Sport Trackerin kartta, joka nyt meni pimeäksi. Niin Sport Trackeri on siinä. Minä lähdin täältä Riutan majalta, missä se nyt sitten onkaan. Riutan on maja on täällä. Riutan maja on täällä. Ja lähdin siitä tästä muistakseni näin. Ja sitten en muistanutkaan, että olisi pitänyt mennä tänne, jos se oli minun haluama alue. Eli missä on kiellettyä suunnistusaluetta sen takia, että siellä on, ammutaan jousilla, ja, mutta siellä on myös avointa ja siellä on männikköä, niin sieltä löytyy puolukoita. Eli täällä rastilla on käynyt viikko sitten. Nyt en osannut sinne, vaan kiersin täältä tänne näin ja sitten kiersin tänne suolle ja tulin muutama henkin kautta aika samaa reittiä takaisinkin vähän sen oikasta. Eli näin siinä mentiin taas pieleen, kun ei ollut karttaa. Et vaikka paikat olisi pitänyt muistaa kyllä muutenkin.